on yksi asia, jota jokainen maalivahti tarvitsee aloittelijasta ammattilaiseen, ja se vaatii jatkuvaa harjoittelua koko uran ajan. Se on ketteryys. Ketteryys on osa suoritusta. Ne on ne askeleet, jotka vievät sinut oikeaan paikkaan, oikeaan asentoon, oikeaan hetkeen. Ilman sitä kaikki muu on vaikeampaa. Se on taito, joka vaatii toistoja. Ja parasta on se, että ketteryyttä voi harjoitella pallollisissa harjoitteissa. Nyt treenataan ketteryyttä ja perustorjuntatekniikkaa, eli askellus ja kohti tuleva pallo. Tärkeimmät pointit on askelluksen terävyys ja mahdollisimman onnistunut askellus, ja se, että pääsee nopeasti torjunta-asentoon ja pitää katsen pallossa. Torjunnassa myöskin kädet kohti palloa ja pidä se asento hyvänä. Kun ketteryys kehittyy, se näkyy kaikkialla, ja erityisesti siellä, missä askeleet ratkaisevat eniten, keskityspalloissa. Jos haluat kehittää ketteryyttäsi ja koko maalivahdin liikkumista systemaattisesti, meidän e-kirja ja treeniohjelmat on rakennettu juuri sitä varten. Linkki kommenteissa. Seuraa meitä TikTokissa, Instagramissa ja YouTubessa. Kommentoi, treenaatko ketteryyttä aktiivisesti vai jääkö se vähemmälle. Nähdään seuraavalla videolla.